jos olitte ehtinyt jo ihmettelemään, että seniorikoirasarja vähän niin kuin tyssäs ilman päätösjaksoa, niin suoraan sanottuna loppu vähän motivaatio koko hommaan, eikä edes ole hirveästi halunnut ajatella koko asiaa. Ihan siitä syystä, mikä kuuluu toki seniorikoirien kanssa elämiseen, että meidän tämän nuoremman toimistokoiran päivämäärä on nyt lyöty lukkoon jo 3 viikkoa sitten. Ja hänen viimeinen työviikko on alkanut nyt. Nyt koitetaan tehdä kaikkea kivaa ja rapsutellaan paljon ja naatiskellaan. Mä oon lomalla nyt, toki noita töitä vähän täytyy tuossa tehdä. Mutta nautitaan viimeisestä viikosta. Katsotaan, tuleeko seniorikoiraan vielä jaksoja ja missä kohtaa. Mutta nyt toistaiseksi se on nyt sillä tavalla tauolla, että ei tee mieli niin paljon joka päivä, joka hetki ajatella sitä, että olen seniorikoirien kanssa tekemisissä. Mutta semmoisia uutisia täällä nyt herkutellaan ja otetaan viimeiset fiilikset. Niin, sä kanssa. Sun duunit jatkuu vielä vähän aikaa. Täällä me tallustellaan nyt Rondan kanssa kahdestaan, tai ollaan jo 3 viikkoa tallusteltu. Ja sen verran tästä on mennyt aikaa siitä, että Roni on päästetty paremmille juoksumaille. Kyllä se taas yllätti, miten vaikeeta oli siitä koirasta luopua, ja vaikka kuinka yritti valmistautua, niin kyllä se niin kuin totuus iski päin naamaa silloin edellisenä päivänä viimeistään. Kun sä rupeat tajumaan joka ikisessä asiassa, tulee mieleen se, että hei, nyt me lähdetään viimeisen kerran iltalenkille ja nyt me lähdettiin viimeisen kerran mökiltä. Sori Roni, sä et tule enää tänne ikinä takas. Tai nyt me mennään viimeisen kerran nukkumaan tai nyt me herätään viimeisen kerran ja nyt mä viimeisen kerran talutan sut kotoa pois. Ja siinä kohtaa tavallaan niin kuin, se todella kiteytyy. Että kohta me ei nähdä enää sen koiran kanssa. Ja sitten viimeistään toki siinä kohdassa, kun ollaan jo eläinlääkärissä ja se viimeinen henkäys sieltä tulee. Mä oon itse halunnut aina olla kaikkien koirien mukana siellä ihan viimeisessä hetkessä, niin hirveetä kuin se onkin. Ja siinä kohtaa sitä mietin, että kun pitäisi yrittää olla nyt kiitollinen, että mä oon saanut pitää sen rakkaan koiran niin pitkään, koska ikää kuitenkin oli jo se 13 vuotta ja siellä oli niitä jatkoaikoja jo saatu kivasti, niin siinä kohdassa ei kuitenkaan osannut olla kiitollinen se kaikesta siitä huolimatta, niin kyllä se oli hirveetä. Nyt 3 viikon jälkeen, niin tietysti just se, että alkaa aivot tottumaan ajatukseen, että meistä yksi on poissa. Ja on niin kuin helpompi käsitellä. Ja toisaalta myös hirveän huojentunut olo, että kun mä tiesin, että ennemmin tai myöhemmin rupeaa olemaan asiat
kuitenkin sillä tolalla, että iäkkäälle koiralle on kiva antaa täysi vapaus ja päästää se pois, niin nyt se on niin kuin tehty ja mä oon saanut tehtyä sen päätöksen ja olen ihan tyytyväinen. Taas jotenkin miettisin, että mieluummin ennemmin kuin myöhemmin. Moni asia rupesi olemaan jo kuitenkin hankalaa, että oliko se elämän ilo sellaista, kun ei voi samalla lailla leikkiä, ei voi samalla lailla enää lenkkeillä eikä juosta ja se koira kuitenkin ihan hyvissä voimiin. Viimeisellä lenkillään köpötteli ihan reippaasti, kävi vielä 3 kertaa uimassakin. Ja tavallaan siitä oli kiva, että sille pystyi sen viimeisen lenkin tarjoamaan niin, että pääsi oikein kuitenkin nautiskelemaan. Ja sitten se oli siinä. Ja jotenkin tähän mä aina tykkään lohduttautua sillä, että koirien kanssa kun me voidaan tehdä tätä päätöstä, niin kuin on vaikka hirveetä on, että mä teen sen päätöksen, että nyt sun aika on lähteä. Mutta no vähän ehkä asiaan liittymätön juttu, mutta se, että miten meillä Suomessa ihmisiä tällaisissa tilanteissa ehkä kohdellaan, niin se, että olet vierestä katsonut läheisen omaisen, ehkä julmasti sanottuna, näivettämistä 9 päivää kuoliaaksi, kun saattohoito on aloitettu. Niin kyllä tuo koiran lähtö on siihen nähden todella kaunis. Että se nukkuu hyvällä fiiliksellä. Pakettinakkeja vedettiin vielä eläinlääkärin lattialla ja sitä ennen paljon muita herkkuja. Ja sitten rauhallisesti nukkuu pois. Eli siinä mielessä me koiranomistajat ollaan koiriemme suhteen aika kivassa roolissa, että me voidaan tarjota noin siisti ja kunnioittava lähtö verrattuna se, mitä se saattaa välillä ihmisille olla. Pieni kannanotto tähän näköjään mukaan. Mä lupasin tehdä videon siitä, että miten meillä on elämä jatkunut tai miten toi Ronda on nyt pärjännyt, kun kuvioista onkin se toinen koira, kaveri, poissa. Ja mä itse silloin kanssa mietin tätä jo ennakkoon ja mä oon aina ajatellut, että jos Roni lähtee eka, niin Ronda tulee pärjäämään. Ronda on semmonen ihmisen koira ja Roni on ollut taas sellainen Rondan koira, koska se on ollut vähän siinä pikkuveljen roolissa ja elänyt koko ikänsä tuon Rondan kanssa. Ja Ronda on taas hetken aikaa kerennyt olemaan myös yksin, vaikka niillä on vajaa vuosi ikäeroa ollut, että ei ole kauaa Rondakaan itsekseen ollut ja siitä asti ovat parivaljakkona mennyt. Lisäksi tässä viime vuosina on niin paljon vähemmän, ne on ollut erikseen missään, kun kaikki harrastukset on jäänyt. Niin sitten on aina joka paikkaan menty porukalla, et ei ole tullut sitä. Ja tätä mä vähän jännitin, että tähän olisi voinut valmistautua vähän paremmin. Ihan jo ennakoiden, että jos ongelmia tulee, niin olisi taas ollut helpompi se, että me on vähän harjoiteltu sitä, että koko aika ei ollakaan samassa paikassa. Mutta se jäi harjoittelematta ja siinä mielessä onneksi nuorempi koira Roni lähti nyt aikaisemmin. Ja täällä on elämä jatkunut aika hyvin. Sitä jäin miettimään silloin, joku mietin hautajaisvalmisteluita. Suunnittelin, että lukenut juttuja siitä, että olisi hyvä, että muut näkee, että se toinen koira on oikeasti nyt kuollut. Ja niiden on helpompi se ymmärtää, että mihin se on kadonnut. Ja mä en ole aikaisemmin näin tehnyt, enkä ole edes koko asiaa ajatellut, mutta nythän me otettiin Ronda mukaan autoon silloin, kun Roni lähdettiin eutanasiaa viemään. Ja siellä se sai sitten sen jälkeen, kun nostettiin Roni autoon takas, niin sai haistella häkin läpistä ja huomata, ehkä todeta, miten koira sen sitten hahmottaakaan, että tosiaan se on nyt poissa. Ja mä en tiedä, olisiko mikään ollut eri tavalla, jos se ei olisi tätä nähnyt. Että sitähän ei tietysti voida mitään siitä sanoa, että oliko sillä mitään merkitystä. Ekat päivät oli tosi oudot, eli kyllä koira jollain tapaa vaistos joko meidän ihmisten tavallaan tunnetilat näkyi siinä, että sitäkään ei tiedetä, että johtuuko se siitä, että Roni oli poissa, vai siitä, että ihmiset varmasti olikin tosi alamaissa, itkusia ja käyttäytyi ehkä oudosti, että koirakin oli semmoinen mun mielestä vaisu. No sitä mä olin myös miettinyt, että Rondahan on ollut kuuro nyt
miten pitkää ties, ainakin vuoden päivät, ja se on joutunutkin vähän enemmän tukeutua ehkä tähän pikkuveljeen. Ja mennyt taas sen peesissä nähnyt informaatiota tavallaan sen käyttäytymisestä, että tuleeko sille epävarmempi olo. En ole oikeastaan huomannut. Päinvastoin musta tuntuu, että päivä päivältä se pärjää ton kuuroutensa paremmin ja muut aistit ja hahmotuskyky vaan paranee ja paranee. Et siinäkin mielessä on mennyt ihan hyvin. Ja heti silloin alkuun pyrittiin tekemään kaikennäköisiä kivoja asioita ihan itsemme takia ja Rondan takia. Ja päästiin vähän pidemmille lenkeillekin, kun meidän köpöttelijäpappa oli remmistä pois. Muuten yritettiin rutiinista pitää kiinni ja asiat menee niin kuin normaalistikin, ettei niitä muutoksia taas toisen koiran näkökulmasta tulisi niin paljon. Mutta tässä on nyt menty ja koira on selkeästi kuitenkin sopeutunut. Käydään vähän käytännön järjestelyitä läpi. Seniorikoiran kanssa jossain kohtaa tulee se hetki siitä päätöksestä, että milloin. Ja mä oon silleen onnellisessa asemassa, että ei ole mitään hirveitä hätälopetuksia tarvinnut tehdä. Ja mä oon itse saanut kalenterista katsoa sellaisen itselleni sopivan päivän, katsoa, että mulla on vapaapäiviä tai että mä oon järjestänyt mulle tuuraajan. Ja sitten kun itse on sen ratkaisun tehnyt, niin sitten tietysti kun on pidemmälle ajalle, niin eläinlääkäristäkin eutanasiaa saa paremmin just sen ajan, minkä itselleen haluaa. Ja toki mä oon sopinut kuskit ja läheiset siihen itselleni tueksi ja avuksi. Kun eläinlääkäriaika on sovittu, jos haluaa koiran tuhkaukseen ja haluaa sen sinne itse viedä, niin on hyvä olla tietoinen siitä, että tuhkaamoon tulee varata aika sen lemmikin toimittamisesta. Ja sitten voi tehdä siinä kohtaa vasta sen päätöksen, että mitä niille tuhkille haluaa tehdä. Eli valitseeko sinetöidyn urnan, että sitä voi pitää sitten hyllyllä, vai onko tarkoitus levittää tai haudata ne tuhkat jonnekin. Ja mä oon itse ajatellut, että meidän koirien tuhkat viedään mökille ja levitetään sinne. Ronin tuhkat itse asiassa nyt on sen puolitoista kuukautta tuossa hyllyllä odottanut, että Ronda tulee mukaan ja sitten mä vien ne yhtä aikaa. Ja tuhkat käydään noutamassa, tuhkaamolta ilmoitetaan sitten, kun ne on valmiit noudettavana, niin ne voi käydä sieltä hakemassa. Mutta tässä on ehkä ne semmoiset oleellisimmat käytännön asiat, mitä joudut siinä surun keskellä miettimään ja varailemaan niitä aikoja. Palataanpa ajanjaksoisesti pikkasen taaksepäin näiden seniorikoirien kanssa ja puhutaan terveydestä ja eläinlääkärikäynneistä. Kuinka ne voi lähteä lisääntymään? Mulla on omat koirat ollut melko terveitä nuoruusiän ja sitten ehkä siitä 7 ikävuodesta niin on ehkä lisääntynyt ne lääkärikäynnit ja Ronilla tietysti meni ne eturistisiteet polvista, mutta kyllä siellä on ollut sitten erilaisia patteja poistettu. Ronilta on poistettu tuosta ranteesta ja silmäluomesta, eli ne patit on yksi mitä lähtee tulemaan, että niitä tutkitaan. Sitten tietysti se muu käyttäytyminen ja kipuun liittyvät asiat. Ja tässä just kattelin, että kuinka paljon täältä on niin kuin viimeisiltä vuosilta enempi kaiken näköisiä eläinlääkärikäyntejä, kuitteja, lappuja kertynyt koirien kansioon. Erilaisia lääkitysseurantoja, eli kontrollikäyntejä varten, eli kun katsotaan lääkityksiä, että toimiiko ne, niin yleensä se vaatii pidemmän jakson, että mä pystyn seuraamaan niitä oireiluja ja merkityksiä. Mutta yksi, mikä mua välillä hirvittää niin kuin vanhojen koirien kanssa, että kuinka paljon asioita kuitataan vaan sillä, että no kun koira on vanha. Mutta mä oon sitä mieltä, että vanhankaan koiran ei tarvitsisi elellä kipujen kanssa. Eli kyllä niitä niin kuin pitää seurata, pitää tutkia. Kaikki käyttäytyminen aina ei ole edes ihan selkeää. Että eihän mullakaan kumpikaan koirista ole niin kauhean vahvasti näyttänyt, että ne olisi niin kuin kipeitä. Toinen kaahottaa kahta enemmän. Ihan satunnaisia ontumisia ollut, eli mun koirat on kuvattu tuosta jo useampi vuosi sitten ja sieltä on löytynyt asioita, jotka myös auttaa siihen, että todennäköisesti se koira on kipeä ja tulee vaatimaan lääkityksen. Mutta kaikkia muutoksia kannattaa seurata.
Eli ei voi vaan kuitata sillä, että no kun koira on nyt vanha tai siitä on tullut ikää, koska se myös voi olla sitä, että se koira on kipeä, jonka takia sen käytös muuttuu. Toki ne voi tapahtua niin pikkuhiljaa, varsinkin tuollaiset erilaiset nivelrikot ja kulumat ja niiden aiheuttamat kivut, että sitä ei välttämättä huomaa. Mutta suosittelen seuraamaan sitä omaa senioria ja hyvässä ajoin jo alkaa katsoa sitä sen käyttäytymistä ja olemista ja millaisia muutoksia tulee syömiseen, juomiseen, olemiseen, koska sieltä voi niin kuin heti löytyä sellaisia merkkejä, että nyt olisi ihan hyvä käydä tutkituttamassa sitä koiraa, ottaa välillä verikokeita ja katsoa, että miltä se oma seniorikoira vaikuttaa. Mutta näihin kannattaa varautua.